Joo, mä kuvaan. Tää on semmoinen uskomaton paikka. Toivottavasti et nauhoittanut puheluja. Ei nyt sentään. Voisin työntää tuon varren kanssa Yksi on, mutta matkustajajunaan pitäisi tulla, mutta jos se on myöhässä tai sitten. Mutta aloitetaan nämä kihveliavajaiset. Me ollaan Hankasalmen elämänkulttuurin yhdistyksen Helkun kanssa nyt 3 vuonna järjestetty. Nämä avajaiset, mä muistan, että ensimmäisenä vuonna oltiin tuossa pihalla. Oli parempi keli, siinä oli ihan mukavasti porukkaa. Viime vuonna pienien väärinkäsitysten takia niin me järjestettiin ne vahingossa jo torstaina ja täällä ei ole oikeastaan ketään, mutta nyt tää näyttää niinku avajaiset, on teitä oikeasti kiitoksia vaan ja tervetuloa paikalle. Sen verran kerron tästä avajaisten ohjelmasta. Täällä on ensinnäkin tässä makasiinin seinillä on meidän yhdistyksen hallituksen jäsenen ja valokuvaajan Eija Pääkkösen ottamia valokuvia, kaunis Hankasalmi valokuva näyttely, mitä kannattaa nyt ihailla sitten koko viikonlopun ajan. Ja tässä musiikillinen anti, meillä on 3 esitystä tänään tässä avajaisissa, eli me ensin Saapikkaat -yhtye ja sitten meitä 3 helkulaista niin esitetään tuossa muutama kappale ensin. Sen jälkeen lavan valtaa Hankasalmen viihdekuoro, tai niin kuin he itseänsä kutsuvat, Hankasalmen aikuisviihdekuoro. Se nyt jokainen saa päätellä siitä, mitä se tarkoittaa. Ja sitten viimeisenä niin lavan valtaa Skiff Ladyt. Ja suosittelen kyllä seuraamaan kaikkia esityksiä ja tietenkin sitten tänään kihvelin muita konsepteja ja huomenna ja sunnuntaina. Mutta sen pidemmittä puhetta, kiitoksia ja tervetuloa! Saapikkaat,
Ei tarvii junien kulkea, mun tarakalsa pääset kyllä perille. Ehtaat voi ovensa sulkea, mun puutarhas on lapsikoita kaikille. En aio käyttää kenkien elokuuta, mun kadut kaupungissa on kaikki autioita. Jos mietit mistä mut voi tavoittaa, se riippuu siitä mihin mä riippumaton ripustan. Riippuu siitä mihin mä riippumaton ripustan. Kiitoksia. No niin, ja sitten eräs teleoperaattori kilpailutti mainoksekseen biisin. J. Karjalaisella oli telepatiaa ja Tapilla oli Jos et sä soita. Ja arvatkaa kumpi voitti. Joten, ja nyt tämän Jos et sä soita kappaleen tulee laulamaan meille Sanna Loimio. Jos et sä soita, mä sinuun turhaan rakastuin. Jos et sä soita, miks kauniit vaatteet päälle puin? Jos et sä soita, miksi sua vielä odotan? Ei kulta voita. Jos et sä soita, jos et sä soita, sut tahdon pois jo mielestäin, en papakoita. Taas tahdon kieltää kotiin jäin, se mikä alkoi. Tuntui niin oikealta, noita tunteita pyyhin jo pois. Jos et sä soita,
lupasit soittaa. Kun aamuyössä erottiin, epäluulo voittaa. Mä olin naivi kai, no niin, luin tähtimerkit. En uskonut, ne tiesi sen, taas kierran kapakoita. Jos et sä soita, olen vain varjo ikkunoissa, minkä löysin on poissa avalehden. Sydämeni suljen, elin jo niin sun tarinoissa, yhteisissä kohtaloissa, miks mietin noita, jos et sä soita.